Kävin tuolla Viirilän lenkkiä vetämässä ja oli hienot ladut. Tähän tulee himo, tekee hyvää. Hyvää aivoilua kaikille. Vantaan latuverkosto on semmoisessa kunnossa, että ei se oikeastaan paremmassa kunnossa tällä hetkellä voi olla. Lunta on kumminkin 30-40 senttiä, niin että siinä oli varmaan lähellä 200 kilometriä kaiken kaikkiaan Vantaalla on latu. Saattaa parhaana päivänä tämmöiseen latukoneeseen tulla semmoinen 70-80 kilsaa. Pääasiassa tämä hakunnasta niin tulee hiihdeltyä. Tämän vuotinen talvi on ollut erittäin hyvä, että talvi alkoi jo marraskuusta lähtien jo päässyt hiihtelemään. Varsinkin nyt kun on tullut lunta ja pakkasta, niin on tosi hyvät ladut ja näitä ajetaan usein, niin kyllä tässä kelpaa hiihtää, että on priima kunnossa yleensä. No Vantaat löytyy esimerkiksi Itä-Vantaalta. Meillä löytyy täältä nämä kilpaladut, on kuntolatuja, peltolatuja ja sitten ihan tämmöisiä opetuslatuja, niin kuin halstereita sun muita. Että Petikossa on kansanhiihto enemmän. Länsi-Vantaalla on Teimolan ladut, missä hiihtää kilpaa. Ja sitten meillä on tuossa Tikkurila-alueella on todella hyvä latuverkosto kanssa. Tuusijärven ladut on mun mielestä, se on nyt niin kuin semmoinen nouseva, että siellä on paralleltu paljon, että se silta on tuonut nyt hirveästi lisää käyttäjiä, kun päästään suoraan sinne Sipoon korpeen tavallaan kunnon erämaastoihin. Että hienot maisemat ja paljon lunta. Ei voisi paremmin olla täällä Vantaallakaan. Melkein kuin Lapissa. Tervetuloa hiihtämään!